Mä olen Veera Laurila, Sokra-hankkeen aluekoordinaattori. Tällä hetkellä olen lainassa toisessa hankkeessa, joka liittyy hankinnoilla työllistämiseen. Ja paneelia juontaa kanssani Sina Rasilainen, joka toimii projektipäällikkönä asunnottomuuden ennaltaehkäisyn kuntastrategiat hankkeessa. Hei vaan. No niin, nyt on saatu kaikki tänne lauteille ja mikrofonit sieltä vielä kiertämään, niin kuullaan teidänkin ääni sinne etäkatsomuihin ja täällä salissa. Siinä on pieni viive. Ja mikrofonissa on tosiaan pieni viive, että kun vastaatte, niin jättäkää ne parhaat jutut siihen parin sekunnin päähän vasta, älkää heti sanoko. Eli meiltä löytyy täältä ensimmäisenä on väitöskirjatutkija Hannu Lahtinen. Hankenäkökulmaa edustaa siellä Kati Kaarlejärvi, projektipäällikkö vankeusaikamahdollisuutena hankkeesta. Sirpa Liljeström, neuvotteleva virkamies työ- ja elinkeinoministeriöstä. Sinikka Kauranen, Hämeen ELY-keskuksesta. Ja viimeisenä siellä Lars Kolttola, sosiaali- ja terveysministeriön neuvotteleva virkamies. Eli meillä on tässä nyt niin kuin rahoittajaa ja hanketoteuttajaa, ja sitten meiltä löytyy myös tämmöinen yleisempi yhteiskunnan katsastaja Hannu, jolta mä haluaisin ehkä tähän Markon intron jälkeen heti kysyä, että miten nämä vastaukset näihin kysymyksiin tai näiden kyselyiden tulokset niin mielestäsi korreloi tätä hetkeä tai tulevaisuutta, että näyttääkö 20-luku, jolloin tämä tuleva ohjelmakausi starttaa, niin tällaiselta sinun silmissäsi? Mitkä on niitä ongelmia tai uhkia, joihin ehkä pitäisi hankkeellakin puuttua? Tämä äskeinen esitys näytti musta, niin kuin esittäjä itsekin sanoi, että tulokset oli ehkä aavistuksen konservatiivisia, mikä on ymmärrettävää. Tuskin tässä nyt mitään yhtäkkiä taikatemppuja kehittyy, vaan nämä yhteiskunnalliset ilmiöt on aika samoja. Vuosikymmenestä toiseen ottaisin itsekin hiukan tällaisen konservatiivisen kuvan. Mä itse tutkin sitä, kuka äänestää vaaleissa. Ja tämä on ala, jossa on hyvin terävät sosioekonomiset erot, varsinkin nuorilla aikuisilla. Mä otin tilastojakin tähän yhtä toista varten, mutta nyt sattuu olemaan tässä kansiossa päällä, niin voi lukea vaikka, että viime eduskuntavaaleissa 2015, jos otetaan vaikka 30-vuotiaat tasan, vain perusasteen koulutettujen äänestysosuus oli 31%, kun taas ylemmän korkeakoulututkinnon suorittaneilla oli 86%. Tämä on valtava ero. Ja se on myös polarisoitunut. Meillä on jotain tietoja vuosituhannen vaihteesta molemmista päistä. Itse asiassa korkeasti koulutetut nuoret aikuiset äänestää aikaisempaa enemmän. Ja matalasti koulutetut huomattavasti aikaisempaa vähemmän. Tämä on nyt se kehityskulku, mikä mun omasta tutkimuksesta näkyy kyllä huolestuttavana myös. Kyllä, eli eriarvoisuus aiheuttaa, tai kasautuva huono-osaisuus ja eriarvoisuus niin kuin tavallaan aiheuttaa sitten muunkin tyyppisiä ongelmia ja mun mielestä kenties sellaista käyttäytymistä, ettei haluta osata pystytä vaikuttamaan vaikkapa äänestämisen kautta tai demokraattisissa muissa välineissä. Se nyt on osallisuutta, jos jokin sanoisin. Kyllä, juuri näin. Miten sä näet, että no varmaan tästä voi päätellä tästä vastauksestasi, että jatkossakin tarvitaan varmaan jotain erityisiä toimia ja vahvaa panostusta siihen, että nämä huonommassa jamassa olevat, erityisesti vaikka nuoret, niin saataisiin sieltä jotenkin elämänhallintaan kiinni ja osallisuus edistyisi, eriarvoisuus vähenisi. Mitä ajattelet? Kyllä, eriarvoisuus musta näyttää siltä, että se tuppaa aina kasvamaan, jos ei sen eteen tehdä töitä, ettei se lähtisi kasvamaan. Tietysti kyseessä on hirveän pitkät prosessit. Toivottavasti olisi mahdollisimman pitkäjänteistä työtä mahdollisuus tehdä näissäkin hankkeissa, mitä varmasti monet täällä toivoo. Se on ehkä se isoin kysymys, mitä mä näen tässä, koska nämä on pitkällisiä kuitenkin. Äänestämistapa opitaan ja sitten jos se opitaan, niin se pysyy. Tai sitten sitä ei opeta ja on vaikea lähteä. Ei sitä ihan yhden tapahtuman kautta yleensä kannata lähteä katsoa. Nyt on varmaan tässä vaiheessa hyvä kysyä hanketoteuttajan näkökulmaa tähän asiaan, että nämä nyt ei tietenkään hirveän mairittelevalta tuntunut. Anteeksi. Ahaa, no niin. Mä yritin laittaa pois. Hän... Ei ollut. Mä luulin, että kännykkä olisi, mutta se olikin vaan tärinä. Olit ottamassa syyt niskoillesi, ihan turhaa tästä. Eli tosiaankin Kati toimii hanketoteuttajana. Voit varmaan
pienesti kertoa siitä, että minkälaisesta kohderyhmästä on kyse, kenen kanssa te teette töitä, mutta kun nämä luvut ja tiedot ei sillä tavalla hirveän mairittelevia, niin miten niin kuin hanketoteuttajan näkökulmasta, että voidaanko oikeasti näihin asioihin vaikuttaa ja parantaa tätä eriarvoisuuden kehittymistä? Joo, mehän ollaan vankeusaikamahdollisuutena hankkeessa työskennelty rikostaustaisten asiakkaiden kanssa. Meillä on ollut 5 eri osatoteuttajaa, että me ollaan työskennelty sekä niin kuin valtion viranomaisten että järjestöjen kautta ja tavoitettu noin 450 asiakasta. Ja uskon kyllä vakaasti, että se työskentely on auttanut näitä yksilöitä. Et esimerkiksi Helsingin työllistymistä edistävän monialaisen yhteispalvelun typin seurannan niin kuin mukaan niin 60% niistä asiakkaista, ketä me ollaan sitten hankkeen kautta sinne ohjattu, eli entisiä vankeja, niin ovat työllistyneet. Että kun kohdentaa sitä niin toimintaa ja siihen annetaan riittävät resurssit ja riittävä tuki asiakkaalle, niin kyllä se kannattaa. Ja sitten nostaisin sellaisenkin palautteen, että mikä ei olisi ollut tavallaan ilman tämmöistä hanketyötä mahdollista, niin me ollaan pystytty palkkaamaan eri kieli- ja kulttuuritaustaisia työntekijöitä työskentelemään ulkomaalaista eri kieli- ja kulttuuritaustaisten rikoksentekijöiden kanssa. Ja muutama asiakaspalaute oli sellainen, että kun meidän kielitaitoinen projektityöntekijä meni vankilaan jututtamaan näitä vankeja, niin he olivat niin liikuttuneet ja ihan itkeneet, koska eivät ole puhuneet omaa äidinkieltä moneen vuoteen. Että se on hyvin varmasti voimauttava kokemus, että tulee kohdatuksi sitten siinä yksinäisyydessä. Ja sellaisen esimerkin vielä kertoisin, minkä eilen kuulin, kun me ollaan kokeiltu myös näitä mielenterveyden ensiapukursseja Sukevan vankilassa, niin kuului semmoinen palaute, että asiakas, joka oli osallistunut meidän mielenterveyden ensiapukurssille, niin oli siitä sitten innostunut osallistumaan myös muihinkin toimintoihin ja vapautumisen jälkeen sitten hakeutunut mielenterveyspalveluiden piiriin, joka on niin kuin ihan tosi hyvä palaute. Ja ehkä sitten vielä, että näiden, tietenkin se on tärkeää, että yksittäisiäkin ihmisiä autetaan, mutta että se, että kun hankekausi loppuu, niin se, mistä minä olen itse tyytyväinen, että kun on näin isosti panostettu, niin sitten tapahtuu myös rakenteellisia muutoksia, niin kuin vaikka meillä Rikosseuraamuslaitoksella on perustettu sitten pysyviä virkoja, esimerkiksi Turun vankila perusti tällaisen viran, missä nyt sitten tämä kielitaitoinen työntekijä voi työskennellä ulkomaalaisten tai eri kieli- ja kulttuuritaustaisten vankien kanssa jatkossakin. Ja vaikkapa, että työkykykoordinaattoreita kun saatiin koulutettua 20 meidän Rikosseuraamuslaitokselle, niin se verkosto jää ja osaaminen elämään hankkeen jälkeenkin, että niiden yksittäisten lisäksi tämmöiset rakenteelliset muutokset on mun mielestä tosi tärkeitä. Hyvä. Kysyisin seuraavaksi, kun nyt käytiin vähän tätä todellisuutta ja tulevaisuusmaalailua läpi, niin Sirpalta työ- ja elinkeinoministeriöstä te valmistelette siellä kivasti tulevaa ohjelmakautta ja rakennerahastokautta, ja siitä jo vähän kuultiin tuossa Evelina Pöyhösen esityksessä aamulla lähinnä sosiaali- ja terveysministeriön näkökulmasta, mutta miltä tämä kaikki sun korvasi kuulostaa, miltä kulunut ohjelmakausi ja sen tulokset ovat näyttäytyneet näin hallinnoijalle? Meidän näkökulmasta niin ohjelma on kyllä kokonaisuudessaan mennyt ihan hyvin. Jos ajatellaan rahojen maksatusastetta, jota komissiossa niin kun vertaillaan koko EU-tasolla, niin Suomessa maksatukset on edenneet tosi hyvin ja me ollaan nyt ESR:ssä tällä hetkellä toisena. Ja komissio usein sanoo, että Suomi on sellainen mallimaa. Ja vuosittaisissa kokouksissa aina käydään komission kanssa läpi sitä, että mitä menneen vuoden aikana on tapahtunut ja mitään tämmöisiä suurempia ongelmia ei ole Suomessa ilmaantunut. Että siinä mielessä voidaan olla ihan tyytyväisiä. Sitten ohjelmissa on tullut asettaa tai tehdä myös tämmöinen niin sanottu tuloskehys, jossa on asetettu määrälliset tavoitteet niin rahoituksen kuin sitten tiettyjen indikaattorien osalta vuodelle 2018 ja sitten ohjelmakauden loppuun asti. Ja siinä, se on myös yksi tapa mitata sitä, että miten ohjelma toteutuu, ja siinäkin suhteessa ollaan pärjätty ihan hyvin, että näyttää tällä hetkellä, että meillä ei mitään ongelmaa niidenkään asioiden suhteen ole. Eli tämmöiset indikaattoritavoitteet osallistujien suhteen ja näin, niin on saavutettu samoin kuin tuo
rahoituksen maksatuskin. Ja sitten meillä arvioidaan ohjelman toteutumista ja toimintalinja viitosessa, niin kyllä missä tämä osallisuus on, niin arviointitulokset näyttää erittäin hyviltä, että on saatu paljon positiivista aikaan ja pystytty kehittämään uusia palvelumalleja ja sitten ehkä vähän niin kuin odottamattomankin hyviä tuloksia on sieltä löytynyt, että on tapahtunut työllistymistä ja koulutukseen siirtymistä, että se on ollut varsin positiivista. Joo, hienoa kuulla, että hankkeilla on myös vaikuttavuutta ihan nyt täällä teidän mittareilla myös. Seuraavaksi kysyisin sieltä hyppään rivin päätyyn Lars Koltoralta tämmöisestä valtakunnallisesta näkökulmasta, kun siellä sosiaali- ja terveysministeriössä niin rahoitatte ja katsotte näiden valtakunnallisten hankkeiden perään, joita meillä tässä nyt esimerkiksi on kaksi, Sinan luotsaama asunnottomuuden ennaltaehkäisyhanke ja Katin vankeusaikamahdollisuutena, niin mikä on Lars mielestäsi tärkein havainto tai huomio kuluvalta ohjelmakaudelta teidän näkökulmasta, jos ajatellaan näitä osallisuutta edistäviä valtakunnallisia hankkeita? Missä on onnistuttu ja miksi? No sitä nyt on vaikea sanoa, että mikä on tärkein. Tässä on saatu aika paljon hyvää aikaiseksi ja ennen kaikkea mun mielestä se, mikä on tässä valtakunnallisissa, niin tässä on aika hyvin saatu silleen lähinnä jokaista kohderyhmää ja ongelmaa. Nostatko vähän mikki? Joo, kuuluu tuonne. Aha. No, saatu siis jokaisesta kohderyhmästä ja jokaisesta ongelma-alueesta tämmöisiä kokonaisuuksia. Ja se, mikä mun mielestä ennen kaikkea tässä on ollut, nämä hankkeet on toiminut hyvin yhteen. Siellä on kehitetty silleen, että kehitetty esimerkiksi työkykykoordinaattoreita, ja niitä on sitten taas toisessa hankkeessa otettu käyttöön ja käytetty sen toisen hankkeen tuloksia suoraan toisessa hankkeessa kehitetty. Ja sitten mä just tätä, että tässä on nämä kaikki mukana, ja täällä nyt sattuu olemaan kaksi tämmöistä, jotka on selkeästi meidän eri hallinnonalalta kuin me. Eli siis on ympäristöministeriöstä ja oikeusministeriöstä, että tämä on tämmöinen, ei ole mitenkään sektoreittain, ja kyllähän tässä paljon menee päällekkäin myöskin työministeriön hankkeiden kanssa, että tässä on saatu paljon tämmöistä hyvää pohjaa siihen, mistä tässä voidaan lähteä eteenpäin. Pitää muistaa, että tämä osallisuus oli nyt ensimmäinen kausi tätä asiaa. Niin tämä on saatu aika hyvin niin kuin käyntiin ja sitä, että tästä ymmärretään, että mistä tässä on kyse. Että seuraavalla kaudella on jo paljon helpompi lähteä tästä eteenpäin, kun on tehty sitä pohjatyötä ja sitten voidaan keskittyä enemmän niihin kohtiin, mistä saadaan suoraan vaikutusta. Mutta valtakunnallisten ennen kaikkea idea on se, että saadaan tämmöisiä rakenteellisia uudistuksia. Ja meidän tavoitteena on se, että me saadaan suoraan tämä yhteys myöskin sinne lainsäädäntöpuolelle asti, että jos täältä tulee jotain sellaisia tuloksia, jotka selkeästi osoittaa, että lainsäädäntöä pitäisi muuttaa, ja lähdetään sitten, meillä on valvojat, jotka on substanssiasiantuntijoita asioissa, ja sitten yritetään lähteä viemään sitä eteenpäin. Useinhan tämä on erittäin pitkä prosessi, että ei pidä koskaan masentua siihen, jos ei tulokset näy heti, että ne vie usein kymmeniä vuosia isommat hankkeet, ja pienetkin hankkeet voi olla sellaisia, että väliin tulee taukoja ja sitten jatketaan, mutta tämä on ihan hyvä kokonaisuus. Joo, nyt tästä rakenteesta kun tuli puheeksi, niin tuossa vähän virisi lounastauollakin jo keskustelua siitä, että nyt kun sotelle kävi toistaiseksi, miten kävi, ja tämmöistä laajaa uutta kehittämisrakennetta ei siinä mielessä synny, niin paikkaako ne hankkeet nyt sitten jotenkin tätä tilannetta, vai mikä niiden rooli tulee olemaan sitten jatkossa, vaikkapa nyt näissä sosiaali- ja terveyspalveluiden ja osallisuuden edistämisen kehittämisessä, Lars? Muutakin sitten. Sinulta kysyn. En usko, että ne tätä asiaa paikkaa, mutta siis kehittämistyötähän tarvitaan koko ajan. Se tässä, mikä tässä nyt oli tässä, että tätä sotea tehtiin tässä 4 vuotta ja sitten sitä ei tullut, niin on se huono puoli on se, että kunnissa ei sinä aikana kehitetty juuri ollenkaan. Kyllä. Että kyllä tässä hankkeella on tekemistä jatkossakin.
Tässä onkin hyvä aasinsilta nyt mennä sinne kuntatasolle ja paikallistasolle. Niin Sinikka Kauranen, Etelä-Suomen rahoitusyksikön päällikkö, niin miten teillä, minkälaisia kokemuksia teillä on näistä paikallisista ja alueellisista hankkeista ja tästä kuluneesta ohjelmakaudesta? No, mun mielestä meillä ennenkin täytyy sanoa, että meillä on ollut hirveän helppo toteuttaa tätä toimintalinja vitosta täällä Etelä-Suomessa, kun ennenkin tässä kävi tietysti sillä tavalla, että Helsingissä, missä on valtavan paljon sellaisia ihmisiä, jotka näyttää roikkuvan jossain välitilassa, niin oltiin hirveän innostuneita aiheesta ja sitten tämä meidän rahoitus niin kun aika näppärästi osui tämmöisiin teemoihin, niin kun tuon Lapinlahden sairaalan kehittämiseen tai miljoon kehittämiseen ja sit sen tiimoilta niin sekä siellä täällä Helsingissä että vähän eri puolilla Suomea niin tähän mielenterveyskuntoutujien työllisyys- tai yhteiskuntaan integroitumistematiikkaan. Että mun mielestä tämä teema on ollut hirveän tervetullut ESR:ään. Me aikaisemminkin ollaan tämän asian kanssa enemmän tai vähemmän oltu tekemisissä, mutta silloin kun mennään vahvasti tämä työllisyys tai työllistyminen edellä, niin siinä jää semmoinen ihmisten elämän järjestäminen pikkusen sivuun. Ja tässä mielessä tämä on ollut hirveän tervetullut. Ja jos niin kuin esimerkiksi meillä katselee sitä, että minkä tyyppisiä nämä hankkeet sitten on ollut, niin ne, jotka on onnistunut hyvin, on ollut sen tyyppisiä, joissa on onnistuttu saamaan nämä osallistujat siihen toiminnan, siis ikään kuin ehkä se sana on voimaannuttaminen, mutta idea kuitenkin on se, että saadaan ne osallistujat olemaan aktiivisia siinä tekemisessä. Ja silloin nämä ikään kuin tämä projekti tekee jotain kyllä, mutta sitten näkee niistä osallistujista, että he ovat itse innostuneet siitä, mitä tehdään, jolloin niillä on ollut sitten seurauksiakin. Seurauksia siis siinä mielessä, että jos on ollut sellaisia ihmisiä, jotka ei oikein kokeneet tänne kuuluvansa, niin tilanne on hyvinkin saattanut muuttua. Voiko tästä vetää johtopäätöksen, että myös rahoittajan ymmärrys tähän osallistamiseen ja osallisuuteen on lisääntynyt näiden hankkeiden myötä? No, meidän ymmärryksen kanssa on aina pikkusen toinen juttu, eikä se aikaisemminkaan ole meistä ollut millään tavalla kiinni. Minulla on kyllä aika masentavia siinä mielessä, että me luetaan sitä ohjelma-asiakirjan tekstiä ja niitä tavoitteita ja tuijotellaan näitä mahdollisuuksia. Että se, mitä me ehkä tällä ohjelmakaudella ja varsinkin täällä Etelä-Suomessa on aika kovasti tehty tämän ymmärtämisen suhteen, on se, että me on yritetty niin kuin miettiä, että minkälaisilla reunaehdoilla me saadaan noin järjestötoimijat mukaan hanketoteuttajiksi. Ja se on siis vaatinut kyllä jonkin verran ponnisteluja. Mä voisin oikeastaan vielä Larsilta sieltä päädystä kysyä, että miten teidän osallisuus, osaaminen ja ymmärrys, onko siinä tapahtunut jotain liikahdusta kuluvan ohjelmakauden aikana tai onko tullut jotain ahaa-ajatuksia? No, onhan siinä tullut tietysti ahaa-ajatuksiakin, mutta kyllä mä nyt sanon, että me oltiin vähän pitemmällä tässä ymmärryksessä kuin muut valmistelijat, muistaakseni. Täällä nokitellaan selkeästi. Ei, kun muistan vaan juuri mitä Etelä-Suomesta tuli silloin, niin se oli melkein enemmän tuonne demokratian puolelle keskustelu äänestykseen, eikä pelkästään tai tämmöiseen muuhun tämmöiseen kylätoimintatyyliin tai semmoiseen. Mutta mä kyllä tässä korostan vielä, että kyllä meilläkin on ollut koko ajan siis taju siihen, että tässä osallisuudessa meidänkin pitää tehdä sitä osallistamista näissä hankkeissa. Että kyllä meillä on ollut silleen, että meillä on ollut jopa tiettynä kriteerinä ensinnäkin vaatimuksena se, että hankkeeseen pitää työllistää jotain kohderyhmä ihmisiä. Ja vähintäänkin meillä on ollut tämä kokemusasiantuntijoiden käyttö. Ja jopa silleen, että täällä on esimerkki hankkeita, joissa on todellakin otettu kokemusasiantuntijoita ja heille on maksettu palkkaa siitä, eikä suinkaan vaan, että
he ovat olleet siellä kaunistuksena. Että kyllä tämmöinen, että kyllä nämä ihmiset, se mikä tässä pitäisi saada niin kuin vielä enemmän läpi koko kentässä, se, että ne ihmiset, joita tämä todellakin koskee, niin annetaan heidän aktiivisesti toimia. Luodaan mahdollisuus siihen aktiiviseen toimintaan ja sitä kautta päästä tähän tälle kehälle, että päästään eteenpäin tästä. Ja sitä kautta sieltä tulee niitä oikeita vaikutuksia tähän asiaan. Kyllä. Tähän voisin, voinko tähän kommentoida. Tosiaankin tässä meidän asunnottomuuden ennaltaehkäisyn kuntastrategiat hankkeessa, niin meillä on ollut 19 työsuhteista kokemusasiantuntijaa palkattuna. He on entisiä asunnottomia. Ja siellä on jotain asunnottomuusuhan alla olleita henkilöitä, niin he on ollut ihan työsuhteessa ja he on sitä omaa osaamista ja asiantuntijuutta tuonut meidän strategiseen työhön mukaan. Ja tavoitteena on tietenkin, että jatkossa myöskin aikuissosiaalityössä ja sosiaalipalveluissa pystyttäisiin tällaisia rakenteita luomaan, jossa se kokemusasiantuntija toimisi siellä ammattilaisen rinnalla ja tuomassa sitä omaa näkemystä ja kokemusta esille. Tähän varmaan Larskin osittain viittasi tähän hankkeeseen ja muissakin hankkeissa hyvää työtä tehty. Joo, Sirpalla oli siellä kommentti. Joo, ihan tässä komppaan edellisiä tämän kokemusasiantuntijuuden osalta, että se on myös sellainen, joka on meille päin näkynyt semmoisena hyvänä mallina. Ja tämä Sinikka otti esille tämän järjestötoimijat, niin se on myös sellainen, joka meillä näkyy, että silloin kun ollaan lähellä sitä asiakasrajapintaa ja tunnetaan sitä kohderyhmää, niin silloin ne tulokset kyllä on usein tosi hyviä. Joo. Ihan tekee mieli kysyä, että nostakaa käsi ylös, ketkä täällä on järjestö kentältä tai ajattelee sieltä päin tulevansa. Joo. Ihan mukava määrä porukkaa. Tässä on hyvää viestiä kuunneltavaa tulevaa ohjelmakautta ajatellen. Voitaisiin ehkä ottaa sitä viestiseinää vähän näkyviin. Nyt tulee osallistujille tämmöinen tarkkaavaisuustehtävä. Voitte katsoa sitä, mutta kuunnelkaa samaan aikaan, mitä Sirpalta kysytään, koska nyt menee muuten tärkeimmät opit ohi. Siirrytään tähän tulevaan rakennerahastokauteen ja sen valmistelun ihan käytännössä. Et missä mennään? Pääseekö se kausi alkamaan silloin 2021? Tuleeko tähän jotain taukoa väliin? Ajattelin nyt hanketoteuttajan tai rahoitusta hakevan näkökulmasta. Et missä mennään? Miten asia etenee? No, asiahan etenee vähintäänkin kahdella rintamalla. Ajatellaan EU-tasoa ja sitten tätä meidän kansallista tasoa. Jos ajatellaan EU-tasoa, niin siellä on parhaillaan nyt sitten nämä rahastokohtaiset asetukset käsittelyssä. Ollut neuvoston rakennetoimityöryhmässä ja käsittely jatkuu edelleenkin. Viime syksynä saatiin käsiteltyä ainoastaan nuo ESR-asetuksen erityistavoitteet, jotka sinänsä on siis juuri hanketoimijoidenkin näkökulmasta tärkeitä siinä mielessä, että ne antaa viitteitä niistä sisällöistä, mutta korostan, että ne ei ole siis vielä mitenkään päätettyjä, ne voi matkan varrella muuttua, mutta kuitenkin noin isoina linjoina niin ne siellä näkyy. Sitten ESR-asetus muuten niin on ollut nyt tämän vuoden puolella rakennetoimityöryhmän käsittelyssä ja ensi viikolla itse asiassa on sitten sellainen kokous, jossa pitäisi olla sitten nähtävillä tämä asetus kokonaisuudessa. Että sitä on käsitelty siellä palasina niin kuin näitä muitakin asetuksia. No nyt sitten Romanian puheenjohtajuuskaudella näitä on käsitelty, mutta nyt Romanian kaudella ei päästy sitten sinne trilogivaiheeseen, vaan se tulee sitten Suomen kaudelle, eli jossa sitten parlamentti, komissio ja neuvosto käy keskusteluja keskenänsä. Ja tämänhetkisten aikataulujen mukaan näyttää sillä, että näihin päästään sitten vasta vuoden loppupuolella ja ei niin kuin ehkä kyllä maaliin asti ollenkaan vielä. Mutta silti pyrkimys on siihen, että asetukset ja kaikki olisi valmiina siinä vaiheessa, kun ohjelmakausi sitten käynnistyy. Meidän kansallisesta valmistelusta niin se on meillä käynnissä. Meillä on siihen erilaisia työryhmiä olemassa. Alueellisesta valmistelusta on kaksi työryhmää, Itä- ja Pohjois-Suomi ja Etelä- ja Länsi-Suomi, ja sitten vielä valtioneuvoston tasollakin ministeriöt keskustelevat näistä asioista keskenään. On hahmoteltu
tämmöisiä suuria ilmiöitä tai haasteita, jotka näyttäisi olevan pinnalla ja myöskin tulevalla ohjelmakaudella, ja niistä sitten edetään tarkempiin yksityiskohtiin. Ja kuten sanottu, niin, tai tuli tässä jo esille, niin paitsi että sitä on näissä työryhmissä pohdittu, niin on tosiaan tuo otakantaa.fi-kysely ollut, ja hyvin samansuuntaisia ne viestit on. Eli siinä mielessä varmaan niin kuin ihan hyvällä pohjalla mennään. Komissio on myös nyt sitten julkaissut maaraportin, ja sieltä löytyy näkemyksiä siitä, että mitä Suomessa nyt sitten pitäisi tehdä. Se on tämmöinen ensimmäinen avaus, ja siitä lähtee sitten neuvottelut. Tämän vuoden loppupuolella käydään tämmöisiä epävirallisia neuvotteluja, ja sitten ensi vuoden puolelta alkaa virallisemmat neuvottelut, ja pyrkimys on sitten, että päästäisiin käyntiin sitten, kun ohjelmakausi on tarkoitus alkaa 2021. Pakko ihan lyhykäisesti kysyä sieltä rahoittajilta, sieltä päädystä. Tiedän, että se kiinnostaa, onko hakuja tulossa vielä tämän kauden puitteissa. Niin, mä en tiedä, miten tuo STM aikoo käyttäytyä, mutta mitä Etelä-Suomeen tulee, niin meillähän on suhteellisen pienet rahat tällä ohjelmakaudella täällä, että varmaankin on tulossa, mutta me ei kyllä luota mitään suuria rahamääriä jakaa siinä vaiheessa. Meillähän siis tällä hetkellä tilanne on sellainen, että ne hankepäätökset, joita me tehdään nyt, niin me tehdään sellaisista hankkeista päätöksiä, jotka päättyy pääosin tuolla 21 vuoden puolivälin jälkeen tai lopussa. Että tämmöisellä aika, meille siis tänne Etelä-Suomeen olisi tärkeää, että ohjelmakausi alkaisi suurin piirtein silloin, kun on kuviteltu, että se alkaa. Joo, ja Lars voi kommentoida pikaisesti myös. Joo, valitettavasti tilanne on se, että mekin käytettiin hyvin etupainotteisesti ajatellen, että kyllä sitä tuota jostain jää. Ja todennäköisesti sitä tässä jossain vaiheessa tulee taas ilmi, että jossain on rahaa, mutta meillä on ehkä pikkasen siellä osallisuudessa, mikä voidaan johonkin selkeästi kohdentaa, mutta ei meillä semmoisia suuria hakuja tule. Että olisi ollut tietysti hyvä, että oltaisiin päästy sellaiseen, että olisi pystytty ensin laittamaan auki ja sen jälkeen tehtäisiin semmoisia kohdistettuja hankkeita jatkokehittämään niitä asioita, mitä on saatu aikaiseksi, mutta toivottavasti sitten jatkossa päästään siihen. Tästä tuleekin sopiva aasinsilta nyt tuonne viestiseinälle, kun siellä on kysymys, että kun Evelina Pöyhönen aikaisemmin mainitsi 3 tavoitepainopistettä seuraavalla ohjelmakaudella, ja tärkein oli tämä työllisyysasteen nostaminen, mutta kuten tuosta Markon alkuintrostakin nähtiin, niin siellä on ESR-lomakkeilla olevia henkilöitä, niin noin puolet oli niitä, jotka sanovat olevansa työelämän ulkopuolella. Niin onko tämä kuitenkin vielä jatkossakin tämä seuraavalla kaudella tämä työllistymisnäkökulma, kuinka tärkeä, ja onko siellä mahdollisuus myös huomioida näitä muita kohderyhmiä ja muun tyyppistä osallisuutta edistää kuin sitä työllistämistavoitetta? Minulta kun kysyt? Sinulta, Lars. No niin, mä sanon kyllä, että siis sehän on Suomen kehityksen kannalta välttämätöntä saada tätä työllisyysastetta korkeammalle. Evelinan paperissa oli 75%, mä oon puhunut jopa 8%, meidän pitäisi pyrkiä 80%, ja kyllä se jossain STM:nkin paperissa on, koska meidän koko sosiaaliturvajärjestelmä nojaa siihen, että työn kautta tulee se raha, mitä voidaan käyttää, niin tämän takia ennen kaikkea se on tärkeää, se työllisyysasteen nostaminen. Koko tämä hyvinvointivaltio perustuu tavallaan siihen, että sitä ennen, tietysti jos tässä tapahtuu jotain merkittäviä teknologisia ja tulojaollisia ja muita muutoksia, niin sitten ehkä tätä ei tarvita, mutta kyllä se on ihan tämmöinen tavoite sen takia se työllisyys. Ja kyllä mä luulen, että ihmisten kannaltakin työ on aika keskeinen asia, mutta se pitää siis saada silleen muutettua. Että esimerkiksi näiden työttömien kohdalla niin aletaan ajattelemaan mieluumminkin sitä, että ihmiset haluaa töihin ja ne haluaa toteuttaa itseään, ja luodaan siihen mahdollisuus
että kaikki osatyökykyiset ja muutenkin sairaat ja kaikki tämmöiset ihmiset, ne pääsee toteuttamaan itse ja tekemään oman osuutensa siitä työstä. Ja kehitetään työelämää sellaiseksi, että siellä on muutenkin, että se ei ole mitään paskaduunia, eli sellaista duunia, jossa ihminen ei tunne saavansa itsekin jotain. Että siis kyllä tässä tarvitaan paljon tämmöisiä muutoksia, mutta kyllä se työllisyys, tämä on ollut tämän ESR:n perustavoitteena se työllisyys pitkään, niin kyllä se tulee jatkossakin olemaan, mutta kyllä, niin kuin tässä on todettu, niin sieltä osallisuuden kautta saadaan entistä enemmän ihmisiä töihin. Se ei tietenkään tarkoita sitä, että esimerkiksi mun mielestä ne, jotka ovat selkeästi työkyvyttömiä ja eivät pysty olemaan, niin kyllähän siihen pitäisi se sosiaaliturvajärjestelmä järjestää muutenkin. Mutta nekin, jotka ovat sosiaaliturvajärjestelmä, esimerkiksi työkyvyttömissä eläkkeellä olevista, monet haluaa töihin. Mutta siellä on sitten tämmöisiä rajoitteita, että ei saa tienata ja sitten menee eläkkeet ja sun muuta. Että tämmöiset asiat pitäisi saada korjattu. Ne ei nyt kaikki suinkaan millään ESR:llä toteudu, mutta voi olla osittain siinä mukana. Kyllä, kiitos. Ja jos saa kommentoida, että eihän ne ole toisiansa poissulkevia tietenkään se osallisuus ja työllisyys. Ja niin kuin meilläkin on ollut paljon työelämän ulkopuolella olevia asiakkaita. Ja sitten me ollaan ajateltu se sillä tavalla, että esimerkiksi vaikka kielen oppiminen tai mielenterveystaitojen kehittyminen, niin se on kohti sitä työelämää. Jotenkin mä oon ajatellut, että tai havahtunut nyt hankkeen aikana siihen, että sitä saa mitä mittaa, että kun tavoitteena on se työelämä ja ikään kuin hyvä normaali elämä, niin se jotenkin ohjaa meitä kaikkia paremmin niin kuin toimimaan siihen suuntaan, että siinä mielessä se on ihan hyvä tavoite, mutta kun sen ymmärtää vaan realistisesti, että kaikilla ei ole ihan heti suoraan mahdollista sinne vapaille työmarkkinoille. Joo, Hannulta tutkijana haluaisin kysyä tätä oikeastaan samaa asiaa, että miten sä näet, että mikä edellä pitäisi mennä, pitäisikö niin kuin olennaisemmin, tai onko olennaisempaa edistää sitä osallisuutta ja ihmisten elämänhallintataitoja vai ennemminkin saada ihmiset työhön ja toimeentulon piiriin, jotta heidän niin kuin elämän olonsa ja kenties hallintansa paranisivat niin kuin sitä kautta. Jos jälkimmäinen on mahdollista, niin soisin kyllä monelle työpaikan, mutta toki ehkä se voi olla vähän epärealistista ilman tiettyä minimitasoa elämänhallinnassa. Eihän, näähän on, jos äänestäminen on osallisuutta, niin toki nyt osallisuus työelämästäkin on osallisuutta. Että sehän, ei, ne on hyvin kiinteästi toisiinsa liittyvät asiat. Kyllä, ja sehän nähtiin tässä aamupäivän kyselytutkimusten tuloksissakin, että korreloivat hyvin vahvasti keskenään. Mutta katsotaan kelloa ja voitaisiin siirtyä sitten oikeastaan tähän vielä tulevaisuuden miettimiseen. Sulla oli Katille kysymys silloin. Eli miten Kati nyt hanke toteuttajana, niin minkälaisia toiveita ja ajatuksia on tästä tulevasta rakennerahastokaudesta? Joo, mä sitä muistelin sitä 2016 vuotta, kun itse aloitin projektipäällikkönä ja en ollut tämmöisissä ESR-hankkeissa aikaisemmin ollut, niin olisin kaivannut niin kuin siitä koordinaatiohankkeelta ja siitä keskusteltiinkin, että se olisi ihan hyvä olla mukana siinä semmoista niin kuin mentorointiohjelmaa, että perehdytettäisiin niin kuin hyvin niin kuin päälliköt, koska se vauhti, millä pitää saada hankekäyntiin, on hirvittävä ja sitten jos ei oikein osaa sitä rakennerahaston toimintatapoja, niin siinä saattaa sitten sohlata kerran jos toisenkin, mutta kaikesta on selvitty. No sitten semmoinen kanssa, mikä olisi ihan mahtava juttu, niin jos euroa pikkusen trimmattaisi, ainakin jos rahoituksen tekee tai yrittää tehdä muutoksia, niin se ei ole kauhean kätevä järjestelmä. Raportoinnin kannalta ihan ok, mutta sen rahojen hallinnan kannalta vähän kömpelö. Mutta mun mielestä niin kuin yhteistyö vaikka rahoittajan kanssa on sujunut niin kuin hirmu hyvin, että on ollut semmoinen turvallinen olo, että on mahdollisuus innovoida ja tehdä semmoista niin kuin todellista työtä ja muuttaa sitä hankesuunnitelmaa, jos on ollut tarve. Ja sitten mä ehkä nostaisin vielä noista horisontaalisista tavoitteista, että niin vaikka ne vähän ehkä harmitti niin kuin
että onko ne päälle liimattu ja miten tämä nyt oikein onnistuukaan yhdistää niihin hanketavoitteisiin, niin jännä juttu, että ne sitten kuitenkin ihan hyvin istu siihen. Ja vaikkapa rekrytoinnissa se sukupuolten välinen tasa-arvo niin tuli erityisen hyvin huomioita sitten, kun se oli siellä niin kuin tavoitteissa. Että siinä mielessä mun mielestä niin kuin tällä kaudella on ollut ihan hyvä kehys ja toivottavasti se jatkuu sitten seuraavallakin kaudella. Joo, kiva kuulla, että näin. Ja siinä tuli nyt toiveita myös sinne valmistelijoiden ja kenties rahoittajienkin suuntaan. Sinulta täytyy tietysti myös kysyä, että mitkä sun fiilikset tämän kauden jälkeen ja mitä odotat tulevalta? No mä haluaisin sellaisen yhden näkökulman tuoda tähän keskusteluun myös tämän kansainvälisen yhteistyön. Eli me ollaan, ehkä meidän hankkeessa meillä on asunnottomuus, joka on Euroopan laajuisesti hyvinkin kiinnostava ja Suomi on ihan kärkimaa, on ainut maa, joka on pystynyt vähentämään koko ajan asunnottomuutta, niin me ollaan saatu niitä verkostoja ja verkkoja koottua ihan sieltä meidän omastakin takaa ja paljon ollaan käyty puhumassa muun muassa komissiossa ja kerrottu tästä meidän Suomen työstä, mutta mä ajattelen näitä muita osa-alueita, mitä kuitenkin rahoitetaan tämä rakennerahasto rahalla, että onko mahdollista jollain lailla sellaista kansainvälistä Euroopan tason verkottumista vielä lisätä tai olisiko joku foorumi tai joku sen tyyppinen, mistä voisi näitä yhteistyökumppanuuksia etsiä tai löytää, niin semmoinen voisi olla yksi hyvä vaihtoehto. Haluaako Sinikka tai Sirpa? Ei tarvitse vastata, mutta jos haluatte vastata, niin voitte vastata. Mä voin kompata, että toi on hyvä ajatus. Ja sitten kun on tekemässä jotakin Suomessa niin kuin vaikka ensimmäistä kertaa niin kuin vaikka tätä maahanmuuttajien kanssa tehtävää, niin kuin rikostaustaisten maahanmuuttajien kanssa tehtävää työtä, niin olisi ollut mukavaa. Ja sitten käytiinkin tutustumassa Tanskassa, mutta ulkomaiset kumppanit olisi ollut niin kuin ihan hyviä, että komppaan. No mä voin aloittaa, Sinikka voi jatkaa kokemusasiantuntijana. Tällä ohjelmakaudella on ollut kyllä olemassa tietty rakenne tämän kansainvälisen yhteistyön edistämiseksi. Eli on ollut erilaisia verkostoja, joihin on jäsenmaat voineet osallistua. Ja sitten on ollut kaksi tämmöistä koordinoitua hakua tällä ohjelmakaudella. Ja siinä Sinikalla on niin kuin vahva kokemus siitä. Se nykyinen malli on ollut ehkä hieman raskas ja kömpelö, ja sen takia tulevalle ohjelmakaudelle on nyt suunniteltu toisenlaista mallia, jossa niin kuin tämä tällainen jäsenvaltioiden raskas työ siirtyy sinne komission tasolle. Eli se toivottavasti nyt sitten vielä vähän helpottaa sitä, mutta tosiaan tämä on ollut olemassa jo nyt, mutta ei ehkä sitten palvellut kaikkia riittävän hyvin. Mut Sinikka. Joo, se on totta. Se on ollut harvinaisen hankalaa tämän kansainvälisen yhteistyön virittäminen. Kun tässä on ennenkin kaksi puolta, joista toinen on se, että tuo ohjelmassa taitaa olla ihan tavoitekin kansainväliselle yhteistyölle, joka muistaakseni on 5%, mitä ei taatusti saavuteta, koska meidän hankkeet eivät taatusti ole niin paljon kansainvälisessä yhteistyössä. Se on tavallaan ihan sellainen, niin kuin ilmeisestikin rahoittajia, ettei ole tullut kiinnittäneeksi siihen huomiota, että olisi niin kuin ikään kuin kertonut, että se on ihan mahdollista tehdä yhteistyötä tuonne maailmalle niin paljon kuin olisi ehkä pitänyt. Mutta sitten taas, mitä tuohon kansainväliseen niin kuin hakuprosessiin tulee, niin se on ollut sen verran monimutkainen ja hankalasti viritettävä. Ja varsinkin tämä aikatauluttaminen siinä on ollut niin vaikeaa, että ei meillä niitä niin hirveän montaa niitä hanketta ole. Ja niitä esimerkiksi täällä Etelä-Suomessa kuitenkin on enemmän kuin missään muualla. Tämä kansainvälistyminen saisi kyllä lisääntyä. Et siinä mielessä mä luulen, että meidän pitäisi pitää esillä näitä verkostoja ja niitä tilaisuuksia, joita kuitenkin ympäri Eurooppaa järjestetään. Ja kannustaa sit näitä meidän toimijoita osallistuu niihin sekä tilaisuuksiin että näihin verkostoihin, että ne ajatukset, mitä siellä ympäri Eurooppaa tulee, niin tulisi myös tänne Suomeen. Et välillä me ollaan aika paljon edellä niitä muita toimijoita tuolla, mutta välillä ne tekee jotain sellaista kiinnostavaa, jolla voisi olla ihan niin kuin paikkansa täällä Suomessakin.
täällä oli Hannulla tähän kommentoitavaa. Niin siis mä olen ollut tässä Social Economy-verkostossa, missä on niin kuin varsinkin käsitelty tämmöisiä sosiaalisia yrityksiä ja tämmöisiä niin kuin itsensä työllistämisohjelmia. Ja mä olen ollut mukana sitten maahanmuuttajien integroitumista käsittelevässä verkostossa. Kyllä. Hannulla oli kommentti. Mun kommenttini on aavistuksen kevytmielinen, mutta kommentoin kuitenkin tätä minulle uutta tietoa, että olemme ainoa maa, joka on saanut asunnottomuutta vähennettyä. Ja siitä tuli jotenkin isänmaallinen olo. Että kun usein tuntuu siltä, että me ollaan vähän sellaisten kansainvälisten suurten kehityskulkujen ajelehtimia vain täällä, mutta kyllä täällä sentään jotain osataan tehdä hyvin. Kyllä. Tässä asioissa. En sano, että eikö jotain muutakin osattaisi tehdä, mutta esimerkiksi tätä. Kyllä, sä johdattelit hyvin tähän meidän paneelin loppuosioon. Etukäteen pyydettiin panelisteja miettimään jotain hyvää ja kivaa, toimivaa, onnistunutta, mielenkiintoista esimerkkiä ESR-hankkeesta tältä kaudelta. Voidaan kuulla muutamat lyhyet mielipiteet siitä ja sitten voidaan ottaa muutama yleisökysymys. Kukas haluaa jakaa omat löytönsä? Mikä hanke on jäänyt mieleen ja miksi? Rohkeasti no, vaan. No mä ajattelin kerrankin valmistautua, eikä vaan niin kuin sanoa, mitä sylki suuhun tuo. Ja, mä ihan vartavasti niin kuin analysoin noita meidän hankkeita. Ja niin kuin mä tässä sanoin, että mä oon erityisesti arvostanut sen tyyppistä hanketoimintaa, jossa nämä osallistujat on saatu mukaan tekemään jotain aktiivisesti. Niin, että niistä näkee niistä osallistujista, että ne on innostuneita. Niin tämmöisistä hankkeista, niin niitä on siis muitakin. Niin mä löysin kaksi, tai muistin heti kaksi. Jos toinen on tämä Nice Heartsin hanke, naapuriäidit, joka on siis tämä hanke, joka on päättynyt, niin se toimii pääkaupunkiseudulla ja Lappeenrannassa, ja siinä oli semmoinen nerokas ajatus, että keräällään ne siellä pyörivät kotona olevat naiset ja niihin kylätupiin, ja sitten annetaan näille tämmöinen valmennus näille naisille, ja sitten ne rupeaa niin kuin sparraamaan toisiaan. Ja näin tietysti tapahtui. Se oli tavattoman hauskaa. Sitten näitä ihmisiä jopa on haastateltu, siis niin kuin muistaakseni jotain heistä jopa televisiossa, mutta esimerkiksi siellä Lappeenrannan paikallisessa lehdessä niin muutamaan otteeseenkin ovat olleet esillä ja epäilemättä täällä pääkaupunkiseudullakin. Ja se on mun mielestäni, kyse ei ole pelkästään siitä, että ne sparraa toisiaan, vaan kyse on myös vähän siitä, että valmiudet siirtyä suomalaiseen yhteiskuntaan varmaan kasvaa, kun ne tottuu niin kuin toimimaan täällä näissä verkostoissa. Ja sitten tietysti toinen vastaavan tyyppinen oli tuo Kohti unelmia-hanke, joka oli tuon Lahden tai Päijät-Hämeen klubitalojen hanke tuossa ohjelmakauden alussa. Ja siinä oli semmoinen mielenkiintoinen ominaisuus, että Päijät-Hämeen klubitalot, niin kuin tiedätte, niin tämä on mielenterveyskuntoutujia lähinnä, niin tässä nimenomaisessa hankkeessa niin kuin lähes kaikki jollain mystisellä tavalla häipy töihin sitten sen suurin piirtein projektin aikana, että mikä oli niin kuin yllättävää. Ja meistä vaikutti siltä, että kyse oli siitä, että näiden ihmisten kanssa ei vaan oltu ikään kuin keskusteltu ikinä, että mitä mahdollisuuksia heille oikeastaan voisi olla. Ja kyllä se myös kertoo siitä, ettei mielenterveysongelmat ole ikuisia. Ei ainakaan kaikilla, tai aika monessa tapauksessa ei ole, että ne on joku vaihe ja sitten taas ollaan jossain muussa moodissa vähän aikaa. Mutta sitten kun mä löysin tuolta Screeniosta tuon viittauksen tuohon Lahden vauhdittamoon, niin mun mielestä niin siinä puolestaan hyvä on se, ja mä väitän, että se on aika hyvä tapa toteuttaa hankkeita paikallistasolla yleensäkin, niin vauhdittamossahan Lahden kaupunki ja Leikio muita toimijoita niin päätti lyödä hynttyyt yhteen ja
järjestää sellaisen paikan, jonne voit kävellä sisään ja tulla kyselemään näitä työllistymiseen liittyviä asioita. Ja se vaikuttaa tavattoman rennolta ja avoimelta se toiminta, kun siellä piipahtaa, ja se on kyllä ilmeisen tehokasta. Koska meillä nyt valitettavasti tuo TE-toimistossa ei nykyään pääse käymään sillä, että kävelee sisään ja kysyy. Kun se, että hän pitää varata aika ja näpytellä koneella sitä sun tätä ja semmoisiin pikaisiin pikkujuttuihin ja välillä vähän isompiinkin, niin ei oikein löydy tilaa. Ja mä luulen, että niiden ratkaisuja pitäisi olla paikallisia sen takia, että nämä yhteistyökumppanit on varmaan vähän toisistaan poikkeavia eri paikoissa. Näin lahtelaisena täytyy kompata tätä Sinika hyvää hankeesimerkkiä, että olen samaa mieltä. Haluaisiko joku muu vielä sanoa jonkun hyvän? Lyhykäisesti, ja sitten voitaisiin hypätä yleisökysymyksiin. Miettikää vähän, jos on jotain mielen päällä. Katila. Joo, mä voisin sanoa semmoinen hanke kuin Isän näköinen hanke, mikä isien asemaa nostaa esiin. Ja sain osallistua heidän tilaisuuteen tuolla Oulussa, kun he järjestivät sellaisen keskustelutilaisuuden rikoksentekijöiden kanssa työskenteleville virkamiehille ja järjestötoimijoille. Ja oltiin kokemusasiantuntijan kanssa siellä pitämässä sitten puheenvuoroa. Ja sitten se oli hauska nähdä, miten sen tilaisuuden aikana, kun se sitten keskustelu eteni ja kun se kokemusasiantuntijan puheenvuoro tietenkin koskettaa hyvin tunteisiin vetoava puheenvuoro oli, niin tavallaan se, miten työntekijät sitten, että se vangin rooli niin saikin lisään, että sitten tuli myös isä, että ei ollutkaan enää pelkkä vanki, vaan alettiin miettimään, että niin, onhan se isä ja siellä on ne lapset. Varmaan ovat käsittäneet aikaisemminkin sen, mutta sen huomasi jo siinä niin kuin puheessa ja retoriikassa sen muutoksen. Se minun teki vaikutuksen. Haluatko vielä, Sirpa? Voin sanoa, mutta en valitse nyt ehkä yhtä, vaan ajattelin tässä sitä, että mikä niin kuin yleensä ilahduttaa minua. Niin mua ilahduttaa aina se, kun mä kuulen, että joku hanke on saanut semmoisen verkoston luoduksi, jossa kaikki ovat niin sitoutuneita, että se toiminta jatkuu sen hankkeen päättymisen jälkeen. Se on aina sellainen, joka minusta on tosi ilahduttava ja osoittaa sen, että siihen on aidosti sitouduttu ja että siinä on oikeasti tehty jotain todella hyvää. Sitten sellainen aina ilahduttaa, kun kuulen, että hankkeet ovat löytäneet toisensa ja lyhtyneet vielä yhdessä tekemään jotain entistä parempaa. Että se on tosi mukavaa. Sitten mä luulen, että te vähän odotatte kyllä, että mä sanoisin sokra ja solmu. mä voin sanoa sen myöskin, että juuri silloin, kun monesta suusta meille kuuluu viestiä siitä, että on tehty hyvin, niin silloin se ehkä sitten on hyvin. Ja monet on sanoneet, että teiltä saatu apu on ollut kyllä ihan hyvä. Haluatko Lars vielä nopeasti sanoa jonkun? En odota, että nyt hän on minun rahoittaja, että minua tässä kehutaan. Tekisi mieli kehua, mutta mä kyllä jo päätin etukäteen, etten kehu ketään, koska kaikki ovat hyviä. Koska siis kyllä näistä kaikista hyviä tuloksia, mutta mä just oikeastaan sen takia mä voin tässä jotain sanoa jostakin hankkeesta, koska yleensä nämä tulokset näkyy vasta pitkän päälle. Ja sen takia mä sanonkin, että mikä meillä on. Siis mehän lähdettiin tätä osatyökykyisten hommaa tekemään jo edellisellä, vai liekö sitä edellisenä ohjelmakautena. Ja se on pikkuhiljaa tullut silleen läpi koko ajan, että siitä on tullut kärkihanke, oli tällä hallituskauden aikana. Se on ainakin kaksi hallitustakin mennyt läpi. Ja siitä on tullut kärkihanke ja on tullut näitä koordinaattoreita, työkykykoordinaattoreita. Niitä on koulutettu, niitä on tosi monessa hankkeessa mukana ja niitä on noin TE-keskuksissa ja niitä on kunnissa ja sun muuta. Se on ollut selkeästi semmoinen, joka on pitkän päälle vaikuttanut ja siitä on tullut vaikutuksia. En tiedä sinänsä, että nythän juuri mainostettiin sitä, että nämä osatyökykyiset on päässyt hyvin töihin. Että se on tietysti osittain hyvän työllisyystilanteen ansiota, että kuinka paljon se on siis todellakin muuttunut tämä tilanne, mutta se
on tämmöinen selkeä muutos, mikä on tapahtunut, että aletaan ajattelemaan sille, että ei suinkaan pidä heti ihmistä laittaa pysyvästi pois, jos sillä on vähän rajoitteita. Ja se, että jos teidän hankkeenne, mitä te olette tehnyt tai muuta, niin jos näyttää siltä, että ei tässä heti syty mikään, niin se voi olla, että se syttyy 10 vuoden päästä. Että se vaikutus näkee, on hyvin pitkä. Se on monessa asiassa sitten, että tulokset näkyy joskus. Ja voi olla, että tosi hyvät asiat jää syrjään, mutta toivottavasti ne löytyy joskus. Tämä on varmaan tämä hanketyön suola. Kiitos. Kyllä. Muutamalle yleisökysymykselle on aikaa, jos sellaisia syntyy. Nostakaa vaan käsi ylös, niin sieltä. Lotta vie sinne mikin. Moi, mä oon Sari Pery Kukunori ry:ltä ja me työskennellään just osatyökykyisten ja kuntoutujien kanssa ja on meidän ihan oikeissa töissä siellä. Mut nyt tuolta taululta siellä vilahti joku ikääntyviin liittyvä kysymys ja mua kiinnostaisi nyt se, että kun tässä on puhuttu nuorista ja työelämän ulkopuolelle jääneistä, mutta miten nämä ikääntyvät on niin kuin tässä ESR:ssä sijoittuu, että voiko heitä ottaa huomioon näissä hankehakemuksissa. Eli nämä sängystä putoilevat ja lattialle kuolevat, ei niin tuottavat kansalaiset, niin voiko heitä myös niin kuin ajatella tässä ESR:n piirissä? Kuka haluaa vastata? Se arpoutui Sirpalle nyt. Jäin miettimään tätä määritelmää tästä, että sängystä putoilevat ja näin poispäin. Kyllähän siis ESR:llä se kohderyhmä on ne työssä olevat, mutta ikääntyneet meillä on tällä hetkelläkin siellä tavoitteita yli 54-vuotiaille osallistujille, että siinä mielessä niin kun ikääntyneet on ihan tärkeä kohderyhmä, koska meidän tavoitteena on varmaan se, että me kaikin tavoin pyrkisimme edistämään kaikkien osallistumista työhön, että me saisimme koko mahdollisimman populaation työelämään, että siinä mielessä kyllä. Mutta pääpaino siis tässä työssä olevissa, sitten tietysti voi ajatella, että jos halutaan mennä siitä vielä eteenpäin, niin sitten he voi olla niin kuin välillisenä kohderyhmänä, kun kiinnitetään huomioon niihin ihmisiin, jotka tekevät työtä sitten näiden vielä vanhempien hyväksi. Haluatko Lars sanoa sieltä vielä viimeisen sanan tähän? Pieni huomautus, että nyt olevassa asetuksessahan on jopa laitettu sinne lapsetkin osittain kohderyhmäksi, että kyllä tämä pikkuhiljaa laajenee, että kannattaa luovasti ajatella asiaa, että osallisuuden monet ongelmat lähtee jo sieltä lapsuudesta, että jos sinne panostetaan, niin sillä voidaan vaikuttaa myöskin tähän asiaan. Ja sitä kautta myöskin ehkä se toinenkin pää sieltä joskus. Mutta sanotaan nyt tähän työssä olevien ikääntyvien asiaan pitää kyllä myös tarkoitus, että tähän työelämässä puuttumiseen. Ja kyllä meidän pitää kaikin keinoin kannustaa myöskin muitakin kuin minua olemaan täällä vielä tässä iässä. Eli toivottavasti koko suku saadaan mukaan sitten, jos ei nyt tulevalla ohjelman kaudella, niin ainakin siitä eteenpäin. Oliko vielä joku pikainen kysymys? Mikäli ei, niin kiitetään yksi sieltä. Joo, Sirpa Pöllönen Sininauhaliitosta. Mulla ei ole kysymystä, mutta mulla on ehdotus. Kun täällä aamupäivällä mietittiin, että miten me saataisiin nämä nuoret, joilta puuttuu peruskoulun päästötodistus, suorittamaan sen ja kiinni, niin mä ehdotan sellaista, että näille nuorille alettaisiin maksamaan tämmöistä peruskoulustipendiä, joka olisi 350 euroa sen jälkeen, kun on suorittanut peruskouluopinnot loppuun, joka olisi ihan vastaava, kun meillä on tällä hetkellä koulutusrahasto maksaa ammattitutkintostipendiä. Et toivon, että tällaista asiaa ruvettaisiin miettimään. Hyvä. Pistetään takataskuun ja tämäkin ehdotus varmaan tallentuu tänne meidän Sokran tallenteelle ja muistiin ja rahoittajillekin pienenä ituna tuonne aivolohkoihin. Mutta hei, kiitos panelisteille, kiitos yleisölle tarkkaavaisuudesta näin lounaan jälkeen ja meidän osuus on tässä. Annetaan panelisteille aplodit.